Monet Aasian valtiot on asettanut päämääräkseen sen, että ne saisi yliopistojaan kansainvälisille rankinglistoille 100 parhaan joukkoon. Harvat on kuitenkin onnistunut siinä. Ja Aasian yliopistot kritisoikin sitä, että näillä listoilla arviointikriteerit suosii länsimaisia, englanninkielisiä, vauraita maita. Ja ne toivookin, että näitä kriteerejä muutettaisiin niin, että ne ottaa enemmän huomioon alueellisia eroja. Erityisesti on kritisoitu sitä, että nämä listat painottaa kansainvälistä julkaisemista, mikä on vaikeaa maissa, joissa ei käytä niin paljon englantia akateemisessa ympäristössä ja myöskin joissa akateemisen kirjoittamisen perinteet ja tyylit on hyvinkin erilaisia kuin angloamerikkalaisissa maissa. Ja listoilla pärjäämistä haittaa myöskin se, että monet Aasian yliopistot keskittyvät enemmänkin opetukseen kuin tutkimukseen. Muualla on myöskin vaadittu sitä, että näissä kriteereissä otettaisiin huomioon akateemisen vapauden kunnioittaminen.